haasteellisenahan tällaisella pienellä tontilla on se, että miten me saamme kaikki asiat kulkemaan jouhevasti aikataulussa ja pitämään yllä myös sen läpinäkyvyyden, että voidaan myös jatkossa olla varmoja siitä, että kaikki on tehty niin kuin on sovittu ja suunniteltu. Niin tässä vaiheessa meillä nyt on käytössä tämä Kotopro seurantajärjestelmä, joka aloitettiin jo reilu vuosi sitten. Meidän kiinnostusta herätti se, että on sellainen mahdollisuusjärjestelmä, että josta pystytään tekemään pöytäkirjat, tarkkailut, valokuvat dokumentoitua ja pystytään myös osoittamaan asiat huoltokirjan luovutuksen yhteydessä tuleville asukkaille, mutta vielä rakennuskohteen valmistuttua myös viranomaisille. Esimerkiksi Jyväskylässä me ollaan nyt saatu jo Kotopron kanssa tehtyä silleen, että me ollaan voitu luovuttaa ne suoraan tarkastusasiakirjana rakennusvalvontaan. Nyt kun olemme harjoitelleet, tämä on 5. kohde, jota nyt tehdään, niin nyt meillä alkaa Vantaan asuntomessujen kivistön oheiskohde, jossa myös rakennusvalvonta on mukana kiinteästi tämän järjestelmän kanssa. Me teemme Kotopron järjestelmällä kaikki nämä pöytäkirjat, tarkastukset ja muut, ja myös rakennusvalvonta on heti ajan tasalla, eli kun tämä järjestelmä mahdollistaa sen, että kun käyttöoikeudet on viranomaisille, niin hekin näkevät kaikki, mitä työn aikana tapahtuu. Samaa asiaa ajetaan täällä Kirkkonummella pikkuhiljaa sisään, koska viikko sitten luovutimme yhden kohteen, jossa luovutettiin myös tarkastusasiakirjan täytettynä Kotopro-järjestelmään, ja se otettiin siellä kiitollisuudella vastaan ja haluttiin viedä esimerkkinä myös rakennusvalvontaan näytettäväksi. Suurin hyöty meille tästä Kotopron käyttöjärjestelmän käyttämisestä tällä työmaalla on, että kaikki tieto on meillä kaikilla osallisilla käytettävissä reaaliaikaisesti. Se nähdään heti välittömästi, mitä on tapahtunut, ja sitä paitsi me saadaan kaikki sitten dokumentit vielä tallennettua.